Vaasan seudun mielenterveysseura on yksi Vaasan seudun yhdistysten jäsenistä. Jäsenyhdistyksiä on tällä hetkellä yli 60. Vaasan seudun mielenterveysseura tekee mielenterveyden tähden yhteistyötä alueen eri toimijoiden, Vaasan seudun yhdistysten sekä Suomen mielenterveysseuran kanssa. Yksi tavan yhteistyön tuloksista on Pohjanmaan kriisikeskus VALO, eli Österbottens Kriscenter VALO. VALOssa edistetään Pohjanmaalla asuvien lasten, nuorten, aikuisten ja ikääntyvien mielenterveyttä sekä ehkäistään mielenterveysongelmien syntymistä ja pahenemista. Pohjanmaan kriisikeskus VALO auttaa elämän ja arjen kriisitilanteissa. Meille voi tulla ilman lähetettä, voit tulla puolisosi kanssa tai ottaa koko perheen mukaan. Voit tulla myös yksin. Meillä käynnit on maksuttomia ja luottamuksellisia. Voit saada apua puhelimitse, kasvokkain, vertaisryhmän avulla tai netin välityksellä. Pohjanmaan kriisikeskus edistää mielenterveyttä tarjoten vertaistukea, lisäämällä osallisuutta ja opettamalla mielenterveystaitoja. Pohjanmaan kriisikeskus VALO edistää mielenterveyttä myös vahvistaen mielenterveyteen liittyvää tutkimusta ja tutkitun tiedon käyttöä. Alueella vaikuttaa BOVER-tutkimusohjelma eli Botnia Welfare Coalition for Research and Knowledge. Siellä tutkitaan erityisesti mielenterveyttä ja osallisuutta. Me täällä Vaasan seudun mielenterveysseurassa ajatellaan, että ei ole hyvinvointia ja terveyttä ilman mielenterveyttä. Onneksi mielenterveystaitoja voi oppia, mielenterveyttä voi edistää ja niitä mielenterveyshäiriöitä voi ehkäistä. Mielenterveyteen kannattaakin sijoittaa, sillä jokainen mielenterveyteen sijoitettu euro tulee 6-kertaisena takaisin 5 vuoden kuluessa. Sinun ei tarvitse pärjätä yksin.